Hyvää iltapäivää ihmiset siellä pitkin Suomea, jotka ehkä katselette tätä Keravan kirjaston ja kulttuurin lukuhetkisarjaa. Olemme tosiaan poikkeustilan alusta lähtien joka päivä kello 2 lukeneet jotakin vanhaa tekstiä, klassikkotekstiä tai muuten kiinnostavaa tekstiä. Minulla on tässä nyt toisen kerran luettavana Angel Ganivetin suomalaiskirjeitä. Tämä on aivan 1800-luvun lopussa Suomessa oleskellut espanjalainen granadalaisen lehden kirjeenvaihtaja, joka on kirjoittanut sinne lehteensä sitten suomalaisten elämästä. Tämä on erittäin mielenkiintoinen ja hauska näkökulma niiden kahden vuosisadan vaihteen suomalaisten elämään. Hän puhuu täällä aika paljon myöskin suomalaisista naisista. Näissä vanhoissa matkakertomuksissa kiinnitetään huomiota suomalaisten naisten vahvaan asemaan jo silloin 1800-luvulla. Ja nyt tässä kirjan 10. luvussa Ganivet sitten kirjoittaa suomalaisten, tai pikemminkin suomalaisten naisten kuvitelmia Espanjasta. Kun me aina ihmettelemme, että mitähän tuo elefantti minusta ajattelee, niin ei me olla ainoita. On aina mielenkiintoista tietää, mitä meistä ajatellaan muissa maissa, enkä minä tunnollisena kirjeenvaihtajana voi sivuuttaa tätä uteliaisuutta kiihottavaa aihetta. Mutta on todettava, että tarkoitukseni, sikäli kuin kirjeenvaihtajalla on lupa olla tarkoituksia, ei ole tyydyttää lukijan uteliaisuutta, vaan täydentää suomalaisen naisen psykologiasta antamaani kuvaa, sillä se, mitä ihmiset täällä ajattelevat meistä, paljastaa myös, mitä he ovat. Jos kysymme espanjalaisten valtaosalta, mikä mielikuva heillä on Suomesta ja suomalaisista, ja huomaamme, että heillä ei ole minkäänlaista mielikuvaa, niin sen todetessamme paljastamme piirteen omahyväisyydestämme, halveksunnan, jota osoitamme kaikkea Espanjan ulkopuolella tapahtuvaa kohtaan, ja myös melkein kaikkea sitä kohtaan, mitä tapahtuu maamme rajojen sisäpuolella. Elämme pysyvästi syrjään kääntyneinä. Suomessa sitä vastoin meidät tunnetaan, joskin kovaksi onneksi huonommalta puoleltamme, ja olen tavannut useita nuoria naisia, jotka ovat minulle luetelleet ulkomuistista Espanjan 49 maakuntaa. Siitä asiasta, jota tämä kirja käsittelee, saamani tiedot eivät ole läheskään täydellisiä. Miehiltä peräisin olevat tiedot ovat vähäisiä, koska luotan sattumaan ystävyyssuhteissani, enkä tavoittele niitä koskaan. Jos sattuma on tahtonut, että ystäväni eivät Suomessa olekaan ystäviä, vaan ystävättäriä, mistä luulen vain hyötyneeni, sillä nainen on täällä henkisesti miestä korkeammalla tasolla ja, kuten kaikkialla muuallakin, mitä hyödyllisin tietolähteenä. Ja merkittävintä asiassa on se, että tässä maassa voi pysyttää ystävyyssuhteen ystävyyssuhteena niin, että siihen ei sekoitu muita ja vaarallisempia tunteita, ja että minä olen sopeutunut tilanteeseen niin taitavasti, suotakoon oma kehu anteeksi, että voisin opettaa tyyneyttä ja kylmyyttä suomalaisillekin. Eräs ylioppilasneito tarjoutui opettamaan minulle ruotsia, toinen, hän on taiteilija ja näki minussa harvinaisen sekoituksen mauria ja egyptiläistä pappia, halusi maalata muotokuvani. Kolmas, opettajator, ehdotti ruotsin tunteja ranskan opetusta vastaan. Neljäs, pankkineiti, saksaa ranskan korvaukseksi ja niin edespäin. Minä rakastan tietoa niin kuin vain ihminen voi ja hyväksyin kaikki nämä ehdotukset, vaikka ymmärsin, että nämä neidit ottivat minut myös psykologiseksi tutkimuskohteekseen. Ja niin, olen opettanut useita en vain puhumaan ranskaa, vaan myös jonkin verran tuntemaan meidän kirjallisuuttamme. Erityisesti romaanikirjailijoitamme alkaen Alarconista, jonka kolmikolkkahattu on käännetty saksaksi, ja Valerasta, jonka Pepita Jimenez on ilmestynyt ruotsiksi. Minulla puolestani on muotokuvani, öljymaalaus, joka on hyvin näköinen kaikkien katsojien mielipiteen mukaan. Puhun ruotsia suhteellisen sujuvasti ja olen tehnyt muutamia huomioita, jotka eivät ole aivan hyödyttömiä.
Espanjassa tämä kaikki ei olisi mahdollista. Ei ainakaan siinä muodossa kuin täällä. Esimerkiksi tänään iltapäivällä kohtasin yhden ranskaa opettelevista. Kauniin nuoren neidin, harrastelijamaalarin ja pankkineidin, joka kysyi minulta, menisinkö illalla johonkin. En mene mihinkään. Voitte tulla, jos haluatte, kello 6. Ja todellakin. Kello 6 hän tuli käsitöineen, sillä naiset tekevät käsitöitä vierailulla käydessään, mikäli kysymyksessä ei ole kohteliaisuuskäynti, ja istui 2 tai 3 tuntia suorittain koruompelua ja tehden minulle ranskaksi koko joukon kysymyksiä tärkeimmistä italialaisista oopperoista. Ei liene liikaa sanoa, jotta pahan ilkiset eivät hymyilisi, että tällä nuorella naisella on virallinen sulhanen ja hän menee pian naimisiin. Sulhanen ei pahastu, vaikka morsian tulee ottamaan tunteja, sillä hän luottaa siihen, ettei hänen kihlattunsa tule sanomaan muuta kuin mitä kuuluu asiaan. Suomalainen mies luottaa suomalaisen naisen vilpittömyyteen ja suomalainen nainen katsoisi loukkaukseksi, jos hänen käytöstään epäiltäisiin. Tässä viattomassa ja miltei tieteellisessä seurustelussa olen saanut joitakin vaikutelmia meitä koskevista mielipiteistä. Tavallisin käsitys on se, että espanjalainen on ylpeä. Ehkä parhaiten tunnettu ja eniten käytetty Espanjan sana on grandeza, jolla ilmaistaan hiukan mahtipontista ylevyyttä. Ranskalaisten jälkeen, jotka tunnetaan paremmin, tulevat italialaiset ja espanjalaiset, joita pidetään tyypiltään samantapaisina, joskin italialaiset ovat taipuvaisempia taiteeseen ja me taas sotaan. Kun puhutaan matkustamisesta, annetaan aina etusija Italialle, ja joidenkin rouvien olen kuullut sanovan, että Espanjaan on vaarallista mennä, etenkin naisten yksinään, koska siellä vallitsee laittomuus. Vaikka sitä ei sanota selvästi, pidetään meitä hyvin urhoollisina, mutta samalla hyvin julmina ja puolibarbaareina. Ensimmäiset sanat missä tahansa keskustelussa osoittavat, että katolisuuttamme arvellaan henkisen takapajuisuuden ja härkätaisteluita barbaarisuuden merkiksi. Luullakseni härkätaisteluiden osalta voisin päästä yksimielisyyteen, sillä niiden puolesta esittämäni todisteet ovat tehneet melkoisen vaikutuksen oppilaisiin ja ystävättäriini, jotka uskoivat, kuten kaikki tämän espanjalaisen juhlan sättijät, ettei se ole taiteellinen näytös, vaan jonkinlainen teurastamon esittely. Mutta uskonnollisessa kysymyksessä on kaikki puhe turhaa, sillä katolisuuden vastaiset ajatukset on juurrutettu mieleen alkeisopetuksesta asti. Olen silmäillyt uteliaisuudesta erään oppilaani koulukirjoja ja historiasta olen nähnyt, että Espanjalle omistettu osuus oli mitä täsmällisimmin totuudenmukainen aina uskonpuhdistukseen saakka. Tästä kohdasta alkaen meidät nähdään enemmän kuin samein silmin. Filip II pidetään vakavasti murhaajana. Meistä on vallalla merkillinen sekoitus oikeaan osuvia ja erheellisiä käsityksiä sen mukaan, ovatko ne peräisin virallisista teoksista vai tarinoista, joita Euroopassa ja etenkin Ranskassa sepittävät meidän vahingoksemme maalauksellista tyyliä viljelevät kynäniekat. Muuan nuori nainen kysyi minulta, mistä päin Espanjaa olen. Olen Andalusiasta, vastasin hänelle. Ylä- vai ala-Andalusiasta? Hän jatkoi kyselemistään ja saatuaan kuulla, että olin Granadasta, hän luetteli minulle kaikki tietonsa kaupungistamme todetakseen, olivatko ne oikeita. Kaiken hän oli ottanut selville kirjoista ja kartoista, joita haastattelijani käsitteli harvinaisen luontevasti. Kun yksi kirjoista tiesi kertoa, että katalonialaiset ovat työteliäitä, kastilialaiset ylpeitä ja andalusialaiset vilkkaita, tuttavallisia ja hyvin taipuvaisia leikinlaskuun, olen tuntenut kuvauksen osuvaksi ja yrittänyt herättää luottamusta. Ja vielä nytkin huolimatta jatkuvista järkevyyttäni ja vakavuuttani todistavista esimerkkeistä, andalusialainen syntyperäni vahingoittaa minua huomattavasti. Eikä välttämättä tarvitse olla andalusialainen,
jo espanjalaisuuskin riittää aiheuttamaan pidättyvää suhtautumista tuttavapiirissä, koska meistä on vallalla mitä huonoin käsitys. Meitä pidetään täysin tunteidemme vallassa olevina olentoina. Katsotaan, että me pystymme intohimoon, mutta emme todelliseen rakkauteen, nimittäin rauhalliseen ja kestävään tunteeseen, joka johtaisi käytännöllisiin ratkaisuihin. Siitä johtuu suomalaisten mielestä, että puhuessamme tunteistamme valehtelemme helposti, vaikka luulemme puhuvamme totta. Siitä johtuu myös, että pidämme tunnottomasti pilkkanamme naisia, jotka eivät osaa pitää varaansa. Jotkut teistä arvelevat, että nämä mielipiteet eivät ole levinneet laajalle ja että ne ovat vain sellaisten ihmisten pinnallisia käsityksiä, jotka turvautuvat tyhjänpäiväisiin aiheisiin missä hyvänsä keskustelussa. Kuitenkin nuo iskusanat, julmuus, naisen sortaminen, lakien halveksunta ja muut sen tapaiset, joilla luonnettamme kuvataan, ovat kertosäkeenä aina silloinkin, kun puhutaan Espanjasta mitä vakavimpien asioiden yhteydessä. Niiden sotien vuoksi, jotka meillä nyt on käytävänämme, täkäläinen lehdistö hyökkää hillittömästi Espanjaa vastaan. Ei ole olemassa niin mieletöntä väitettä, etteivät kansamme viholliset, jotka urakalla sepittävät meistä valheita, voisi jo etukäteen olla varmoja sen tehosta. Meitä pidetään kykenevinä mihin tahansa hirmutekoihin. Epäilemättä meidän historiallinen tehtävämme on riistänyt meiltä tämän tapaisen luterilaisuuteen kääntyneen maan sympatiat, mutta se ei olisi johtanut vihamielisyyteen saakka, jollei luonteestamme vallitseva mieletön käsitys olisi otollisena maaperänä, johon voidaan istuttaa inhottavia taruja kiihottamaan monien yksinkertaisten ja viattomien sielujen intohimoista vihaa. Vaikka espanjalaista miestä koskeva käsitys on näin epäsuotuisa, se ansaitsee silti suosionosoituksia, jos sitä verrataan espanjattareista vallitsevaan. Muutamat rouvat uskovat tosissaan, että suurin onnettomuus, joka voi naista kohdata, on syntyä meidän maahamme. Espanjatarta pidetään orjattarena, melkeinpä haareminaisena. Rouvat myöntävät, että espanjatar on kaunis, ja ehkä tuomion ankaruus johtuukin tästä tunnustuksesta, mutta he ajattelevat, että tuo kauneus vetoaa vain aisteihin, ettei se ole henkisen olennon kauneutta. Kun sanon, että täällä puhutaan halveksuen saksattaresta, jota luullaan liiaksi kodinhenkiseksi, ymmärrettäneen paremmin, että Suomessa halveksitaan myös espanjatarta, josta kerrotaan mitä loukkaavimpia mielettömyyksiä. Onko totta, että andalusiattaret ovat niin kauniita kuin kerrotaan? Tähän kysymykseen olen aina vastannut virittämällä melkeinpä suoranaisen hymnin maakuntani naisten ylistykseksi. Mutta onko myös totta, kysytään edelleen, että he ovat niin tietämättömiä, etteivät osaa edes oikein kirjoitusta? Sellaista sattuu aikaisemmin, minä vastaan, mutta nyt on edistytty kovasti. Espanjattarilla on suuret luontaiset lahjat ja he oppivat kaikkea, mitä vain haluavat. Nuo oikeinkirjoituksen virheet, jotka täällä tyrmistyttävät, ovat pikkuasia, eivätkä merkitse mitään meidän maassamme. Mehän tiedämme niiden johtuvan liiallisesta intohimosta, joka hämmentää naisia siinä määrin, että panee heidät sekoittamaan kirjaimetkin toisiinsa. Espanjatar osaa henkevän kielen oikeinkirjoituksen ja se on paljon tärkeämpi kuin kynän. Minä puolestani arvelen, että oikeinkirjoitusta, kuten monia muitakin asioita varten, pitäisi olla virkamies, ortografisti tai korrektori, ja että tavallisten ihmisten pitäisi luopua opettelemasta ortografiaa ja monia muitakin asioita, jotka anastavat aivoista tilan, jota kipeästi tarvittaisiin tärkeämpien seikkojen majoittamiseen. Olen tavannut täällä jo useita henkilöitä, jotka puhuvat ja kirjoittavat virheettömästi puolta tusinaa kieltä, mutta eivät osaa sanoa niistä millään mitään. Sellaisista naisista voi sanoa samaa kuin siitä, jolla on suuri kokoelma soittimia, mutta joka ei osaa niitä soittaa. Mutta seikka, johon takerrutaan suorastaan raivokkaasti, on kysymys vapaudesta. Suomalaisilla naisilla on vapauden mania.
he voivat tehdä mitä ikinä haluavat, ja kuitenkin he syyttävät miestä hirmuhallitsijaksi, ja kun he uskovat, että espanjattaret elävät vankeina ja silti tyytyväisinä, he pitävät näitä onnettomina olentoina, joilla ei ole käsitystä persoonallisesta arvostaan. Muuan iltavieraistani yritti saada minut vakuuttumaan siitä, että meillä etelän miehillä on vaistomainen vihamielisyys Pohjolan naisia kohtaan, koska pelkäämme, että orjattaremme nousevat kapinaan ottaen esimerkkiä niistä, jotka jo ovat onnistuneet heittämään ikeen niskoiltaan. Te erehdytte suuresti, jos ajattelette noin, olen sanonut erittäin vakavasti. Se, mihin te pyritte, on surkeutta, ja espanjattaret jäljittelevät teitä vain vastenmielisesti, vain siksi, että avioliittoon pääsy on päivä päivältä vaikeampaa, ja heidän on pakko elää yksin, eivätkä suinkaan siksi, että he ottaisivat vakavalta kannalta emansipaation opit, sillä heidän terve järkensä antaa heidän huomata, että he menettäisivät paljon siinä vaihtokaupassa. Te harrastatte filosofiaa ja olette ehkä lukenut jonkin nyt niin kovin muodissa olevan saksalaisen filosofin Friedrich Nietzschen nerokkaista paradokseista. Luullakseni hän juuri teoksessaan Menschliches Allzumenschlich esittää käsityksen, että nainen on älyllisesti korkeammalla tasolla kuin mies, ja hänen tärkeimpänä perusteenaan on naisen terve järki. Kun jätämme syrjään joutavat sanat, on tosiasiallinen lopputulos, että nainen on luovuttanut miehen käsiin kaikki vallan merkit ja niiden mukana vastuuvelvollisuudet ja ikävyydet, jotka niihin liittyvät, ainakin moraalisen velvoituksen pitää yllä perhettä. Joidenkin naurettavien tyydytyksen aiheiden vastineeksi mies on alistunut olemaan todellinen orja. Nainen on onnistunut elämään miehen kustannuksella, ohjaamaan tätä oikkujensa mukaan kaikissa niissä asioissa, jotka häntä vähäkin kiinnostavat, ja kaiken lisäksi esittämään sääliä herättävää uhrin osaa. Luomakunnassa ei ole olentoa, joka voittaisi naisen todellisessa intelligenssissä, nimittäin käytännöllisessä ajattelussa. Vain kissa pääsee häntä lähelle, sillä espanjalaisen kirjailijan Selgasin mukaan se on viekkain kaikista eläimistä. Se ei ole ainoastaan onnistunut ratkaisemaan kysymystä, miten elää tekemättä työtä, vaan käyttää lisäksi toimettomuutensa tekosyynä hiirten metsästystä, huvia tai urheilua, johon se on erityisesti mieltynyt. Kun asioita tarkastellaan tyynesti, ilmenee, että espanjatar, joka niskoittelee emansipaatiota vastaan henkisen takapajuisuutensa vuoksi, on paljon viisaampi kuin ne, jotka typerästi julistavat itsensä riippumattomiksi ja sälyttävät niskoilleen raskaan taakan velvollisuuksia, jotka me miehet olemme tähän asti kantaneet yksin. Tästä seikasta käyttävät ranskalaiset sanontaa «Léger la poix pour l'homme», jonka voisimme kääntää ilmaisulla menettää lihakimpale ja jyrsiä luuta. Joku poikkeuksellinen nainen voi tieteessä tai taiteessa saavuttaa ehkä suurempaa tyydytystä kuin perhe-elämä tarjoaa, mutta tavallisten naisten, joiden on tyydyttävä suorittamaan rutiinimaista työtä tai epämiellyttäviä tehtäviä, ei pidä tavoitella muka avioliittoa parempaa elämäntapaa vain sen vuoksi, että se tarjoaa enemmän vapautta. Kun tämän tien valinneet tulevat vanhoiksi ja tekevät inventaaria vapauden heille tuottamista iloista, he kadehtivat kansannaista, joka vain vaistonsa johdattamana on ymmärtänyt rakastua mihin tahansa mieheen, synnyttänyt lukuisan lapsilauman ja elää kituuttanut sen kanssa päivästä toiseen kokien iloja ja suruja, joita elämällä on tarjona itsessään. Sanalla sanoen, elänyt luonnollista ja tosi inhimillistä elämää. Näin siis kirjeenvaihtaja Angel Ganivet 1898 suomalaiskirjeissään kuvailee suomalaisten ja espanjalaisten naisten eroja. Kukin mielessänsä voi miettiä, kuinka hyvin osui, mihin osui ja aiheuttaako toimenpiteitä. Kiitoksia tämänkertaisesta kuuntelusessiosta. Huomenna vielä jatkuu.